Elikkä hyvää iltaa kaikki kokkikeittiön kanssa. Tänään tehdään tämmönen pikku voiceoverin tapainen video, että tässä itse kupailen ja sitten selittelen, koska tuli teknisiä ongelmia tuon mikrofonin kanssa. Elikkä tässä yksitellen kuvataan vaihe, joo siellä menee vettä kattilaa. Laitetaan höllä kutoselle, että saa vähän hyvää riisiä. Sitten katsotaan mitä mausetta sinne riisissäkään menee, jos niin vähän suolaa heitetään, puolitoista teelusikkaa, että tulee hyvästi natriumia. Sen jälkeen levy kutoo sinne paistinpannu ohjelta ja hituinen voita sinne sekaan. Ai ai, kun menee sulavasti sinne pannulle, ai että. Ja seuraavaksi laitetaan myös tänne riisikattila vähän voita, ettei pala pohjan riist siellä. Sitten pyöritellään sitä voita siinä pannulla. Ai ai ai, että hyvältä. Just tälle. Niin smoothisi kuin olla ja voi. Avataan kanat, kun voi on vähän sulaa, niin heitän kanan nestet sinne ja aika säännettiin tuota touta tuonne, että saa kanat paketista, mutta sen jälkeen pilkataan kanat ja katsotaan vähän maustehyllyä, mitä sinne otetaan grillimausetta. Sitten tulee tämmönen broilerimauste ja sitten black pepper. Tää on kolme parasta komboa, mitä toimii kanaankaan. Tekätä aina ja sitten vähän kokeillaan kädellä, onko varmasti tuo liesi lämmennyt. Ja sitten aletaan punnihtamaan. Katsotaan mitä me punnitaan. Oho, sinne tulee desimitta, sitten riisi ja kuiva paino. Ja sitten elintarvikin vaikkakin tuossa meni sekaisin, sitten paistan kanoja. Oikein oppisti heittämään mausetta sekaan. Joo, hyvältä näyttää. Ja sitten grillimausetta myös. Oikeasti. Ai että. Tämä on kyllä hyvä setti. Seuraavaksi laitetaan sinne musta pippuria niinku kuuluukin. Just näin. Ja se näyttää hemmetin hyvältä tuo kana, että ai ai ai. Kyllä itse aina kokeisin tuota. Peukalo pitää näyttää, niin kanasta tulee paljon parempi. Sitten heitää kehua veteen nuo riisit. Jaha, sitten otetaan tuommoinen epni ote tuosta haarukasta ja koetaan saa kanaa. Ja sitten maisetaan sitä. Ei ilmeisesti päätellen näkee, mitä se on. Se on helvetin hyvää. Sitten levyä pienemmälle, koska just siksi. Heissä kootelemaan kanoa ja otetaan ruokakermaa. Musta Little Halfis kerma tässä toimii. Joka asiassa melkein sitten seksikkästi heitä sinne sekaan. Ai että, kuunnelkaa tuo pirinen ääni, kuulostaa ihan aamusateilta. Tää eipä enää kuulu sitäkään. Sitten siinä on jälkikuva ja toinen kuva, miltä se ruoka näyttää, niin hyvää herkkua ja sitten pari kasvista sinne sekaan. Anteeksi vihannesta, ne on sama asia. No, hyvää tulee, ai että. Kyllä nyt opiskelija pärjää. Hupsit sinne leväis vähän pizzaa, mutta